YHET-hankkeesta moi! Me ollaan Euroopan sosiaalirahaston rahoittamassa ja Tampereen ammattikorkeakoulun toteuttamassa hankkeessa nimeltä YHET, eli yhdessä oppien eteenpäin, valmennettu Pirkanmaalla toimivia yrityksiä näkemään muutostarpeita ja tarttumaan niihin. Hankkeen tavoitteena on ollut siis kehittää yritysten muutoskyvykkyyttä ja tätä kautta vahvistaa yritysten johdon ja henkilökunnan oppimiskykyä ja osaamista. Jokaiselle yritykselle on räätälöity valmennuskokonaisuus vastaamaan yrityksen juuri sen hetkisiä muutostarpeita. Meillä on mukana täällä Sami Vatanen, Enermixin toimitusjohtaja. Enermix oli mukana yhtenä yrityksenä tässä hankkeessa. Valmennettiin teitäkin. Tervetuloa, Sami. Kiitoksia. Mitä muutoskyvykkyys tarkoittaa sulle? Muutoskyvykkyys tarkoittaa oikeastaan niin kuin mahdollisuutta onnistua ja menestyä tulevaisuudessa. Että meillä on kuitenkin tässä ympärillä aina ulkoisia tekijöitä, ulkoisia muuttujia. Maailma muuttuu meidän ympärillä, niin kyllä mun mielestä jokaisen ihmisen ja yrityksenkin pitää jollain tavalla pystyä pysymään siinä mukana ja muuttumaan. Et jos ei ole muutoskyvykkyyttä, niin on vaikea ehkä pysyä sen maailman muuttumisen mukana. Kyllä, se on aivan totta. No miksi tämä muutoskyvykkyys on tärkeää? No joo, muutoskyvykkyys on tärkeää tosiaan sen takia, että meillä maailma muuttuu koko ajan ja myös sitten esimerkiksi yritysmaailmassa kilpailijat seuraa ja tekee asioita ja sun pitää itse myös seurata, mitä muut toimijat tekee, niin joko muuttua samaan suuntaan tai sitten löytää se joku erottautumistekijä ja muuttaa sitä toimintaa tai tekemistä tai palvelua siihen suuntaan, että sä pärjäät siinä muutoksessa. Aivan, kyllä. No miten sinä olet kehittänyt muutoskyvykkyyttä sinun yrityksessä? Joo, kyllä se varmaan itsestä lähtee paljon, että on itse niin kuin hyvin muutosvalmis ja valmis kuuntelee ja etsii uusia ratkaisuja ja keskustelemaan. Mutta sitä mä oon vaatinut myös meidän muilta ihmisiltä ja vähän yrittänyt avata heidän silmiä, että he pitää ymmärtää, mitä se vasen ja oikea käsi tekee siellä yrityksessä ja antanut meidän henkilöstölle tilaa keskustella asioista ja sitten toisaalta tarjonnut eri työkaluja, millä näitä asioita voidaan viedä systemaattisesti eteenpäin. Kuulostaa tosi hyvältä. Kiitos Enermixille, että te olitte mukana tässä hankkeessa ja onnea ja menestystä. Kiitoksia. Kiitoksia.